Mä olen UKK-instituutin suunnittelija ja väitöskirjatutkija. Mun tutkimusalue on selkäkipu ja liikunta. Ja sen lisäksi mä olen ollut pitkään Neuroliiton liikunnan neuvottelukunnassa mukana. Ja esittelen nyt siis tuoreimmat suositukset, soveltavat viikoittaisen liikkumisen suositukset, joita on 3 kappaletta niin kuin näistä tämän dian oikeassa ylänurkassa olevista ikoneista näkyy. Ja tämä PowerPoint-setti on koko lailla tällaisenään UKK-instituutin nettisivuillakin niiden soveltavien liikkumisen suositusten kohdalla. Ja nämä suositukset ilmestyi siis nyt kesäkuussa 2020. Ja siinä on ollut suunnitteluryhmä keväällä tätä tekemässä, mistä on ollut edustus UKK-instituutista ja sitten Neuroliitosta sekä ammattilais- että kokemusasiantuntija edustus plus sitten Vaasan kaupungista, missä on liikuntatoimessa näitä erityisryhmien liikuntaa toteutettu hyvin edistyksellisesti. Ja sen kevään aikana, kun näitä suosituksia rakennettiin, niin silloin niitä jo kommentoitiin siinä vaiheessa, kun oli kesken, niin erilaisissa UKK-instituutin ja Neuroliiton koulutuksiin osallistuneiden taholla, sekä ammattilaisten että kokemusasiantuntijoiden taholla. Ja sitten myöhemmin, kun ne oli koko lailla valmiit, niin sitten oli vielä kommenttikierros järjestöille ja sitten terveys- ja liikunta-alan työntekijöille plus sitten itse kohderyhmälle. Näitä suosituksia on siis 3 ja samalla laillahan nämä nyt on ulkonäöltään kuin tämä 18-64-vuotiaiden suositus, mutta näissä pahvisissa suosituksissa tätä nurkkaa on lovettu, että tämmöisillä huonommillakin käsillä sen saa helpommin auki. Ja sen lisäksi mainostoimistolle, joka tämän graafisen ilmeen teki, niin lisäksi niille oli toivetta enemmän näistä värien syventämisestä, että ihmiset, joilla on heikompi näkö, erottaisivat tämän tekstin tältä pohjaväristä. Ja muutoin tämä näyttää myös siis samanlaiselle kuin tämä 18-64-vuotiaiden, mutta tässä on sitten nostettu tämä oma toimintakyky esiin. Jonka mukaan siis liikkumista sovelletaan. Ja se on tieten yksilöllinen, fyysinen, psyykkinen ja sosiaaliset tekijät vaikuttaa siihen. Mutta sitten tässä nostettiin erityisesti esiin tämä terveyden ja liikunnan ammattilaisten tuki ja apu, mitä usein tähän liikkumismuodon ja apuvälineen löytämiseen kohderyhmä tarvitsee. Ja nämä ikonit näyttää erilaiselle kuin ne, mitä on työikäisten tai 65 plus ikäisten suosituksissa. Työryhmä oli sitä mieltä, että halutaan vähän normaalipainoisemman näköiset, että ne ei ole tämmöisiä langanlaihoja. No, ja sitten on näitä toimintakyvyn mukaan 3 eri ryhmää jaoteltuja. Ja samalla lailla kuin näissä muissakin suosituksissa, edelleen perusta on tässä lepoa ja liikettä tulee sopivassa suhteessa. Ja mä käyn nyt sieltä alhaalta päin niitä läpi. Pyramidiakaan ei rakennettu ylhäältä päin. Eli samalla lailla tämä palauttavan unen merkitys, joka vaikuttaa siihen, kuinka hyvin jaksetaan liikkua. Ja toisaalta se liikkuminen vaikuttaa siihen, kuinka hyvin nukkuu. Lisäksi tässä on kehotettu tähän kehon kuunteluun ja lepäilyyn ja päivätorkkuihin. Ja tieten silloin, kun näitä käydään ammattilaisen kanssa läpi, niin on hyvä keskustella esimerkiksi tästä perussairaudesta, mikä henkilöllä on,
Esimerkiksi miten sen sairauden oireet, kuten esimerkiksi kipu, voi vaikuttaa tähän uneen tai sitten sen lepäilyn tarpeeseen tai mihin kohtaan vuorokautta sitä liikkumista olisi hyvä erityisesti laittaa, että se ei haittaa tai häiritse unta, en pikemminkin päinvastoin. Ja samoin kuin muissa suosituksissa, tämä tauko ja paikallaanolon, että se aina kun voi, se on vähän erikoinen ikään kuin tämmöinen määritelmä. Ja siinäkin kohtaa olisi sitten kyllä hyvä muistaa se ihmisen perussairaus. Ja kevyt liikuskelu mahdollisimman usein on yhtä lailla samalla viisiin kuin näissä muissakin suosituksissa. Ja näistä nämä määrät on tosiaan kyseenalaisia, sellaisia tulkinnanvaraisia, tämä tauko ja paikallaan olo on aina kun voit, niin emme osaa sanoa sitä täsmällisesti, että kuinka usein. Että esimerkiksi selkätutkimuksissa on todettu, että jo tunnin yhtä jaksonen istuminen aiheuttaa selkäoireita. Ja sitten aineenvaihduntaa, kun ajatellaan, niin 30 minuuttia olisi se määrä, milloin olisi hyvä sitten kuitenkin saada sitä aineenvaihduntaa liikkeelle, mutta eksaktia määriä ei pystytä sanomaan toistaiseksi. Ja myös sitten tästä kevyen liikuskelun määrästä, niin mahdollisimman usein ammattilaisen olisi hyvä keskustella siitä useudesta viikossa, kuinka paljon pitkin päivää, ja myös suhteuttaa siihen perussairauteen ja sairauden vaiheeseen, onko mahdollisesti joku akuutti vaihe menossa. Ja tämä kardion alaosa on pitkälle semmoinen, mitä ihmiset toteuttaa itsenäisesti. Ehkä tarvitaan siihen jotain jäsentämiseen, jotain neuvoja ammattilaisille, mutta sitten kun mennään siihen liikuntaan, tähän kardion yläosaan, niin siinä on usein niin, että soveltaen liikkumalla ihmiset tarvitsevat ammattilaisten tukea enemmän sen järjestämiseksi tai sen organisoimiseksi. Ja siinä eri järjestöjen merkitys kyllä korostuu, samoin liikuntatoimen merkitys. Ja samalla lailla nämä määrällisesti on ihan samanlaisia kuin muissakin suosituksissa koskien tätä reipasta tai rasittavaa liikkumista. Ja se määrä, miten se sanottiin vaan näissä sitten näissä varsinaisissa suosituksissa, niin me puhuttiin vain niin, että hengästyy jonkin verran. Ei puhuttu puhumisesta mitään. Pystyy puhumaan kokonaisia lauseita, jos ihminen ei pysty puhumaan muutenkaan. Ja sama koskee tätä rasittavaa liikkumista, eli kun hengästyy voimakkaasti. Ja lisäksi sitten siellä kärjessä tämä lihaskunto ja liikehallinta. Siinä ehkä näitä liikuntalajeja on mietitty eri lailla kuin mitä tässä 18-64-vuotiaiden suosituksessa. Ja tässä on nyt sitten tämä toimintakyky edellä menty eteenpäin, joka on usein se ensimmäinen asia, mikä askarruttaa ihmisiä, joilla on jokin sairaus tai vaiva, joka vaikeuttaa liikkumista. Mutta se monipuolisuus on otettu huomioon, se on meillä sanottu vasta näiden suositusten täällä takasivulla, että se tulee sitten, kun liikkumista on aloitettu, niin se tulee siihen mukaan. Yhtä lailla näissä suosituksissa korostetaan tätä liikkumisen välittömiä vaikutuksia, jotka on enemmän, jotka tulee heti sen liikkumisen jälkeen tai hyvin nopeasti, jotka liittyy tähän aivoterveyteen ja
ja mielialaan, stressiin, rentoutumiseen, plus sitten näihin sosiaalisiin tavoitteisiin, mikä ei todellakaan ole vähäinen silloin, kun mietitään tätä liikkumisen järjestämistä soveltaen. Ja sitten ne pitkäaikaiset vaikutukset, jotka tulee säännöllisen liikkumisen myötä. Ja täytyy nyt muistaa siinä, että se säännöllinen liikunta, se hoitaa ja kuntouttaa itse sitä perussairautta, mutta sitten ennaltaehkäisee monia muitakin sairauksia. Usein sairauksilla on tapana kasaantua ihmisille. Ja lisäksi nämä vaikutukset kuntoon ja päivittäiseen jaksamiseen. Ja samalla lailla kuin nämä muutkin suositukset, niin nämä perustuu näihin amerikkalaisiin tutkimusnäyttöön. Ja siellä on tämä toimintakyky nimetty niin, että who are able ja according to the abilities, joka on siellä nostettu esiin. Meillähän vielä ei, koska nämä on nyt vasta muutama kuukausi sitten julkaistu, meillä ei pahemmin ole vielä näistä kokemuksia, mutta se palaute, mikä meille on tullut, niin on ollut tätä, että on kyselty tästä, että miten tämä toimintakyky ja monipuolisuus keskustelee keskenään. Molemmat on tärkeitä, mutta näissä nyt on lähdetty amerikkalaisten suositusten johdattamina tämä toimintakyky edellä liikkeelle ja monipuolisuus tulee siellä sitten myös huomioiduksi. Sen lisäksi on saatu palautetta siitä, että nämä soveltuu vain tuki- ja liikuntaelinsairaille ja neurologista sairautta sairastaville ja eivät esimerkiksi sisätautipotilaille. Ja tuosta kun tarkastin, että mitä kaikkea sisätauteihin luetaan, niin ne on nyt yleensä nämä sisäelinten ja aineenvaihdunnan sairaudet, niin kuin diabetes, plus sitten muita osa-alueita, kuten endokrinologia, eli hormonitoiminta ja sitä sääteleviä rauhasten toiminta, ja sitten tämä vatsan elinten ja ruoansulatuselimistön toiminta, hematologia, veritaudit, kuten esimerkiksi leukemia, infektiosairaudet, mikrobien aiheuttamien sairauksien aiheuttamat sairaudet, sydänsairaudet, nefrologia, munuaisto- ja virtsaerityksen toiminta ja reumatologia. Eli siellä esimerkiksi nivelrikko, kihti, selkärankareuma. Mutta jotenkin näkisin, että kyllä esimerkiksi diabetikoille, sydämen vajaa toimintaa sairastaville tai verenpainetautia tai näitä reumasairauksia sairastaville, tämä kyllä toimisi ihan hyvin, mutta sitten tietenkin on aina olemassa erilaisia sairauksia ja niiden vaiheita, jolloin liikkumista ei ylipäätään suositella. Ja esimerkiksi tällainen selkätutkijana voisi sanoa, että se ihan akuutti selkäkipu on myös sellainen, että itse liikunnasta ei ole osoitettu olevan enempää hyötyä, mutta sitten tämä liikuskelu, se kartion alaosa, olisi merkityksellisempää. Ja tässä kohtaa vielä sellainen ajatus, että silloin kun tehtiin niitä edellisiä suosituksia 10 vuotta sitten, niin silloin mä kahlasin läpi noin semmoisen julkaisun, mihin oli koottu 50 erilaisia amerikkalaisten järjestöjen suosituksia liikkumisesta. Ja jo silloin esimerkiksi oli, että amerikkalainen MS-liitto suositteli venyttelyä 5 kertaa viikossa henkilöille, MS-potilaille, joilla on spastisuutta. Ja nyt esimerkiksi nämä uudet polven nivelrikon fysioterapiasuositukset, niissä puhutaan lihaskuntoharjoittelusta 3 kertaa viikossa, ei 2 niin kuin tässä, tässä soveltavissa suosituksissa. Mutta todellakin ajatus on se, että me ei pystytä rakentamaan yhtä ainutta suositusta kaikkiin maailman sairauksiin. Ja tässä kohtaa järjestöillähän on sitten mahdollisuus tavallaan syventää niitä omia suosituksia. Ja esimerkiksi tällä kommenttikierroksella Paralympian Aija Saari ehdotti, että selkokielinen suositus olisi hyvä ja mikä oli erinomainen ehdotus.
eli missä tavallaan niin kuin vielä nämä värit ei, jotka tässä pyrittiin syventämään, mutta ne ei kuitenkaan ole esimerkiksi kontrastivärejä, jotka selkeyttäisi sitä hahmottamista. Ja nämähän on liikuntaneuvonnan apuvälineitä ja niitä pyritään hyödyntämään siinä. Ja siinä sitten nämä myöhemmin ilmestyvät tyhjä liikkumisen suositus, jota voidaan sitten liikkumisen edetessä täyttää useampaan kertaan, niin on yksi työväline ja niitä on verkkoon sit myös tulossa. Ja vaikka ne sisällöltään on nyt koko lailla samanlaisia, niin me ollaan nyt tässä vaiheessa päädytty siihen, että niitä tulisi olemaan kolme erilaista tämän toimintakyvyn mukaan, kuten näitä suosituksiakin. Kiitos mielenkiinnosta.